Hyvää aamupäivää kaikille. God förmiddag åt alla. On tosi iloinen, että saan THL:n puolesta olla mukana tässä ensimmäisessä yhteiskehittämispäivässä, joka tulee olemaan yksi pidemmässä sarjassa kehittämispäiviä tärkeiden yhteistyökumppaneiden kanssa. Jag är jätteglad att jag får vara här idag med er och starta den här serien av samutvecklingsdagar. Ja THL tosiaan toimii koordinoi tätä kansallista kehittämistyötä LAPE-hankkeessa ja toimii operatiivisesti maakunnallisten hankkeiden toimeenpanon tukena. Ja saitte tässä aikaisemmin kuulla tästä pääkaupunkiseudun LAPE-hankkeesta, josta te olette osa, mutta tämä hanke on yksi 19 maakunnallisesta hankkeesta, joista 16 kehittää erityis- ja vaativamman tason palveluita. Eli tässä on kyse suuresta valtakunnallisesta hankkeesta. Ja lastensuojelua kehitetään näissä 16 erityis- ja vaativamman tason hankkeissa. Eli valtakunnallisesti hyvin kattavasti. Tänään on tosiaan tarkoitus yhdessä kehittää eteenpäin mallinnuksia. Ja halusin kertoa vähän siitä, että miten nämä mallinnukset on syntynyt. Eli viime syksynä niin toteutettiin erityis- ja vaativamman tason palveluiden valtakunnallinen työpajatyöskentely. Siinä oli tavoitteena näissä työpajoissa alueellinen kattavuus, monialaisuus ja moniäänisyys. Eli siihen koottiin monipuolinen edustus eri palveluista ja palvelujärjestelmän eri tasoilta. Ja osana tätä työpajatyöskentelyä oli 5 lastensuojelun kehittämiskokonaisuutta, joista on valmistunut ja valmistumassa 5 raporttia tai mallinnusta. Ja tämä lastensuojelun systeeminen toimintamalli on julkaistu. Perhetyö ja perhekuntoutus on pian tulossa. Sitten on lastensuojelun perhehoito, joka mainittiin tuossa aikaisemmin. Se on ihan lähipäivinä tulossa julkaisuun. Ja sitten nämä 2 viimeistä, jotka on täällä tänään nyt yhteiskehittämisen kohteena, eli lastensuojelun laitoshoito ja sijaishuollon ohjaus ja valvonta. Ja näiden kehittämiskokonaisuuksien lisäksi niin tässä työpajatyöskentelyssä, joka oli siis erityis- ja vaativamman tason työpajatyöskentelyä, niin esillä oli monitoimijainen arviointi, vertikaalinen integraatio, horisontaalinen integraatio, erityistason palvelut ja rakenteet sekä sitten vaativamman tason palvelut, eli tämä OT-keskusasia. Ja tämän lisäksi vielä oli oma työpajatyöskentely matalan kynnyksen palveluiden osalta. Lastensuojelun kehittämisessä tämä tutkimusperustaisuus on ollut tärkeässä roolissa. Ja tämän työpajaprosessin tueksi viime syksynä niin ilmestyi myös 4 lastensuojelutyötä tukevaa tutkimuskatsausta tai tietopakettia. Ne koski perhehoitoa, laitoshoitoa, Häknin mallia ja koulukotien toimintaa. Ja näitä katsauksia myös hyödynnettiin näissä mallinnusraporteissa ja työpajatyöskentelyssä. Ja tämän lisäksi tutkimus näkyy myös valtakunnallisella tasolla lastensuojelun kehittämisessä LAPE-hankkeessa arviointitutkimuksen muodossa ja myös muun lastensuojelututkimuksen muodossa. No mikä näiden mallinnusten tai mallinnusraporttien tarkoitus sitten on? Tämä oli määritelty näin, kun työpajatyöskentely alkoi, että nämä on kansallisesti organisoituja työpajoja, jotka tuottaa uudenlaisten toimintatapojen palveluiden ja palvelurakenteiden mallinnuksia ja tiedottavat niistä. Eli nämä syntyneet mallinnukset viedään LAPE-ohjelman aikana keskusteltaviksi, arvioitaviksi ja edelleen kehitettäviksi maakuntien kanssa. Ja nyt on se tiedottamisen aika, millä tavalla se oli tässä ilmastu. Eli kuten mainitsin, niin 3 näistä lastensuojelun mallinnusraporteista on jo julkaistu ja 2 on tässä ihan toukokuun aikana vielä tulossa.
Ja tämän vuoden aikana on tosiaan tarkoitus yhteiskehittämispäivillä ympäri Suomea niin käsitellä kaikkia näitä viittä mallinnusta ainakin kerran jollakin alueella. Ja näiden mallinnusten tarkoitus on tosiaan konkretisoida LAPE-muutokselle tärkeitä kehittämisen suuntia ja tahtotilaa ja kutsua maakuntia vuoropuheluun muutoksen suunnasta, keinoista ja mahdollisuuksista. Ne on tarkoitettu lähtökohdaksi jatkokeskustelulle ja edelleen kehitettäväksi yhdessä maakuntien toimijoiden, kehittäjien, ammattilaisten, tutkijoiden ja kokemusasiantuntijoiden kanssa. Eli kaikkien niiden ryhmien kanssa, jotka oli mukana myös siinä syksyn työskentelyssä. Ja sitten lastensuojeluna koskevana erityisenä tavoitteena on myös kokeilla kansallisesti koordinoitua lastensuojelun kehittämisen toimintamallia, jossa kootaan eri puolilla maata tehtyä kehittämistyötä yhteen. Yhdistetään tämä tieto tutkimustietoon ja rakennetaan kansallisesti yhtenäistä näkemystä tavoiteltavista toimintatavoista laadukkaassa lastensuojelutyössä. Eli kertauksena mallinnukset on keskustelun avauksia, ne on suuntaa antavia ja alustavia kansallisen tahtotilan ilmauksia. Ne on konsensuksia niistä keskeisistä toiminta-alueista, joita lähdetään kehittämään, ja siitä, miten laadukkaita ja asiakkaiden tarpeisiin vastaavia lastensuojelupalveluita lähdetään yhdessä kehittämään eteenpäin. Vaikka nämä mallinnukset ehdottaa ja perustelee uudenlaisia toimintatapoja lastensuojelun eri toiminta-alueilla, niitä ei pitäisi mieltää ohjeina tai oppaina. Ne on tosiaan moniäänisen toimijajoukon yhdessä määrittelemiä muutossuuntia. Ja tosiaan tämän LAHEPE-ohjelman päättyessä niin näitä rakentuneita mallinnuksia tarkennetaan ja kootaan arviointitiedon ohjaamana yhteen, kun niitä on kehitetty eri foorumeissa eteenpäin. Lastensuojelun kehittämisen tavoitteet on laadukkaiden asiakaslähtöisten ja vaikuttavien palvelujen ja sisällöiden kehittäminen sekä myös valtakunnallisella tasolla lastensuojelun tietopohjan vahvistamista. Nämä mallinnukset näissä maakunnallisissa hankkeissa niin luo tosiaan suunnan kehittämistyölle ja fokusoi ydinkysymyksiin näissä viidessä kehittämiskokonaisuudessa. Ja tukee lastensuojelun työmuotojen vahvistamista ja kehittämistä tiedolla. Ja näitä tosiaan työstetään eteenpäin yhteiskehittämispäivissä ja oppimisverkostoissa, joissa ollaan tänään. Sitten myös maakunnallisissa hankkeissa eri tasoilla, eri foorumeissa. Ja toiveena tietysti on, että niistä keskustellaan monessa eri foorumissa eri tasoilla. Sen lisäksi niitä työstetään eteenpäin valtakunnallisilla LAPE-päivillä, joita THL ja STM järjestää 4 kertaa vuodessa. Ja sitten vielä valtakunnallisella tasolla asiantuntijoiden ja tutkijoiden koordinoimana, niin kootaan yhteen, arvioidaan ja dokumentoidaan tätä yhteistä kehittämistä. Ja vaikka tämä monialaisuus ja äänisyyden tavoitteeseen päästiin aika hyvin viime syksynä tässä työpajaprosessissa, niin tulevaisuudessa on erityisesti vielä luotava mahdollisuus perus- ja erityistason toimijoiden yhteen tuovalle tasavertaiselle vuoropuhelulle eri toimijoiden kesken. Ja THL:lle nämä päivät on erityisen tärkeitä vuoropuhelun foorumeita. För THL är de här dagarna speciellt viktiga forum för dialog. Meidän on tänään tarkoitus aloittaa sitä prosessia, jossa mallinnuksia rikastetaan ja täydennetään. Myös sitä prosessia, jossa niitä haastetaan eri näkökulmista ja sitä prosessia, jossa niitä testataan ja arvioidaan. Ja tämä on semmoinen prosessi, joka toteutuu yhdessä. Idag kommer vi tillsammans
att påbörja den process där vi tillsammans utvecklar vidare de här modellbeskrivningarna. Eli minunkin puolesta oikein antoisaa päivää, också för min del ha en riktigt trevlig och intressant dag.